Matkalla Barcelonaan Jarno vilkuttaa ambulanssin valoja ja ajaa ylinopeutta ohittaessaan muita kilpailijoita. Tämä herättää poliisin kiinnostuksen. Nyt tuli mielenkiintoista. No niin, me mennään tänne, muut menee tonne. Poliisi vaatii duutsoneita seuraamaan aina poliisiasemalle asti. Pojat pelkäävät, että heidän autonsa takavarikoidaan ja ralli päättyy tähän. Mitäs tuossa nyt kaikkea ei laitanut tuossa autossa? Viritykset, savukone, sireenit, vilkut, strobot, väärät kilvet ja paperit. Kyllähän tässä voi käydä vielä vaikka kuinka päin. Voidaanko me koko porukka jäädä putkaan?